Tervetuloa vaan uuden videon pariin. Nyt ollaan menossa Dumaketteen tältä Manilan lentokentältä aamusella. Niin täällä on tullut aika hyvin näitä ruokapaikkoja tänne Manilan lentokentällä. Tätäkään food courtia en ennen nähnyt. Mutta päivä alkaa tämmöisellä uudon nuudeliannoksella. Jos olet kattonut videoita, niin nämä on mun lempinuudelit koko maailmassa. Mikä sen parempaa. Ja on vielä nuo soijamarinoidut munakin tuossa pehmeäksi keitetty, niin näitä erittäin hankalaa syödä näitä syömäpulkkeja kanssa kuinka ekspertti on liukkaana. Niin ihan miten pastaa syödään. Haarukalla ja lusikalla niin toimii parhaiten. Täytyy antaa ihan erityismaininta tälle munalle. Se on niin täydelliseksi tämmöiseksi pehmeäksi keitetty ja erittäin hyvä soija marinadi siinä. Joo. Haukasta. Joo, täällä on tuo lentokoulu, niin tällainen pikku lentokone on 2,7 läsmässä. Saavuttiin Dumaketteen. Nyt on vasta pääsee raflaa istumaan, koska perhettä nyt hakee, mutta naapurin Sari ajan kuskina. Se on meidän vakiokuskina. 10 € maksaa aina, kun se vie tänne tai noutaa tämän lentokentältä mun autolla. Tervetuloa vaan uudelle Tommi Maailmalla videolle. Nyt se alkaa tämän video tästä, että korjataan niitä sauna. Siinä on semmonen homma, että se vuotaa savua sisälle. Ja miten se korjataan, niin se korjataan tämmöisellä rautakaupasta löysin niinkö sopivan palaseen. Eli tämmönen laitetaan siihen saunan siihen reijän päälle, että siihen vuoro. Ja sitten se putke menee tohon näin niinkö mietteessäni ainakin sujuvasti se siihen. Eli tää on tämmönen viemärin palanen, niin eiköhän tää toimi tarkoituksessa. Mutta yhtä aikaa saunakorjauksen kanssa niin menee tämmönen aine tänne Atvion Antti, niin mitä mä tutkin, niin tämä on paras keino tappaa muurahaisyhdyskuntia. Eli laitetaan tää geeliä tänne, ei nyt näille pesualueille, mutta tuonne jonnekin nurkkiin ja sitten ne vie pesää se, no muurahaiset, ne tappaa sen kuningattareista siinä samalla. Tää oli ihan tänä muurahaisia tuon lattia, täällä mä pessin se äskettäin. Joo, tää pitäisi toimia. Mä laitan vähän tonne paikkoin tätä. Mutta katsotaanpas nyt tämä saunahomma. Mä poistin kivet siitä jo. Tää läkkipelli homma ei oikein toimi, kun tää on niin tää putken alaosa niin repaaleinen. Niin mä yritän ottaa tää alaosa irti. Ja no katsotaanpa nyt ensinnäkin, että miten. Tää on ihan tämmönen ihan koti konsteilla yritän korjata, mutta pellin tämä irti tästä, tämä ruostopalanen ja sitten tämä siihen. Mutta ihan menee se putki tuon ympärille, joo. Tämmösiä, ei tarvi hitsaushommia heti lähteä. Näin. Mä sitten kuvaan ja katson, että miten se toimii. Mun mielestä tässä vaiheessa niin näyttää aika hyvältä. Se menee ihan tiivisti tuohon tälle, että se ei edes liiku juuri. Joo. Erinomainen löytö. Paljon oli? 3 €. Kattokaa nyt. Tää on nyt paljon paremmin, mitä mä pystyn kuvittelemaan. Siis. Mä käänsin tän putken alaosaa ympäri. Tää oli alhaalla ensin. Tunkin sen tohon. Ja tää on niin tiivistä osa, että ei varmasti vuoda mistään. Joo. Muutama euron korjaus ja nyt on sauna tiivis. Sitten mä kivet takaisin ja nämä helvettiin on läkkipelin palaset tästä. No ihan turhia. Meillä oli nettipoikki 3 päivää taas tässä, niin se oli vissiin se vika tällä kohdalla. Joku oli osunut näihin lankoihin. Ja kattokaa miten on jätkät korjannut hienosti. Mä kiinnittänyt sen tuohon joen penkkaan, niin tuommoisella rautalankan vilityksellä sen löysän naru
Siinä oli semmonen merkkikin tossa, että se on nyt niinkö, että varokaa sitä. Joo, korjattu. Se on niinkö korjattu. Tai se toimii nyt. Mutta ei sitä niinkö silleen niinkö ihan korjattu kyllä oo. Mutta näin täällä toimitaan. No tervepä terveä. Tervetuloa uuden Tommi Maailmalla videon pariin. On takas täällä Darwinin suunnilla Dumageten liepeillä. Tuli erittäin Manilasta kotiin. En usko, että olisin niin väsynyt mies. 7 tuntia sen Manila hulapaluu ja tuo missä viime videon loppu. Se oli semmonen bikinibaari. Sehän kuului siihen purkosihommaan, niin kävi siellä muutamalla loppuolueella ja sitten nukkumaan ja lentokentälle, niin pääsin Dumagetteen ja pääsin kämpille. Niin saman tien sänkyyn ja 12 tuntia unta. Sille heräsi kantosteellakin. Oli sitä vissiin väsynyt sitten, että se elämisellä Manilassa vähän tommosta. Mutta mitä me nyt mä oon koulun eesä, heitin lapset tonne kouluun. Ja Aisan kanssa lähtään tonne etsimään liiketilaa. Meillä semmonen, no voimme se tässä saman tien avata, että joku tämmönen niinku ruokala, eateripaikka avataan luultavastikin. Jos löydetään semmonen hyvä paikka ja sopuhintainen. Jos on semmonen plus miinus se 10 000 peso niinku liepeillä sen vuokrahinta kuukaudessa, joka on semmonen 150 € tyyliin. Niin sitten me ajatellaan myös siinä, ehkä me tehdään sitä hodaripaikka ja siihen ehkä chicken wingsia sivuun ja sitten ranskalaisia. Ja Aisa haluaisi myös sillä kaikkia spagettia, filpparispakettia. Voi niitä myös laittaa sinne jääkaappia sitten aina siitä lämmittelee asiakkaille. Että kunhan nyt myy jotakin siellä. Semmonen paikka on tavoitteena, joka tuo hieman voittoa. Se on se ainut kriteeri siinä. Ja että se ei liian kaukana. Ei liikaa työtä ja hieman voittoa. Se on siinä. Ja se olisi niinku Aisan business. Mä nyt avustan sen aloitukseen, mutta hän on se, joka sitten hoitaa sitä. Niin, kierrellään kattelemassa. Koska nämä ei ole silleen netissä. Facebookissa nyt saattaa olla joitakin, mutta yleensä on vaan silleen, että tää Dumagetessa näköjään, että itse mennä kyselemään tonne. Jos tiedät semmoisen kompasbaari, se on tossa niinku ihan parista metriä eteenpäin, niin se on tavallaan semmonen autotalliovi, joka avataan ja siinä näitä vierekkääntä liiketiloja, niin sen tyyppinen olisi hyvä. Sitten vaan sisustaa laittaa jotain ruohomattoa siihen tai aurinkovarjoja ja perusmuovituolit ja niin, että ja baaridiski. No ei varmaan sitä baaridiskiä aluksi, mutta edes niinkö muutama pöytä ja aloittaa silleen ja sitten katsoo, että menestyykö se vai ei ja sitä voi sitten parannella sitä. Mutta aloitetaan jostakin. Ja samalla on tähän samaan syssyyn sanoa näitä muita suunnitelmia ja mitä se tapahtuu, niin eli Korean vaihto on loppu, niin se loppui 23.6. virallisesti. Ja se sain sieltä mitä olin etsimässä, eli semmoisen asumiskokemuksen Koreasta ja miten se koulusysteemi toimii. Ja sitten vähän opiskelua, mutta se opiskelu siellä ei ole se pääasia, koska me en ensinnäkään saanut niitä kursseja, mitä mä halusin. Vaan vähän semmoisia kursseja, jotka ei kiinnostunut niin paljon. Siinä oli 2, joka kiinnosti, tekoälyetiikka ja sitten tämä digitaaliset alustat, missä opiskeltiin näitä just mitä mä kehittelen itse tämmöisiä niinkö kaksipuolisia markkinapaikkoja, kuten mun keikkadiili.fi-idea tai sitten tämä niinkö Uberi. Uberi taitaa olla 3-puolinen markkina-alusta, koska siinä on se kuski, asiakas ja sitten se alusta. Älkää nyt uskoko mun sanaa, mutta kuitenkin nämä eroaa nämä ideat toisistaan hieman. Niin opiskeltiin näitä ja siinä oli kaikkia semmoista teoriaa, niinkö, mihin mä nyt menen, mutta siihen niinkö hyvä tietää näitä vähän se, jos haluaa niinkö alkaa miettimään, että miten tommoset niinkö pilvipalvelut toimii. Niinkö Airbnb esimerkiksi ja
miten ne eroaa niin normaalista bisneksestä, niin joo, ne eroaa merkittävässä määrin. Esimerkiksi ne on niin halpoja niin ylläpitää verrattuna normaaliin, missä on niin työntekijöitä hirveästi, niillä on vaan muutama työntekijä, niin se on paljon halvempi se taustapuolinen kustannukset. Niin se oli mielenkiintoinen kurssi. Sitten oli Korean kulttuuria, sitä kävin niin 4 kertaa siellä ja sitten mä lopetin sen kesken, koska 4 tuntia oli suuntaan reissut sinne. Ja sitten yksi oli tilinhoitokurssi, eli accounting. Ja se ei kiinnostanut periaatteessa olisi kiinnostanut, mutta se opettaja puhui niin epäselvää englantia, että se sitten silleen, että oli sitä tuskaa istua sillä tunnilla. Niin 2 sai näistä läpi ja 2 sitten feilas. Niin se oli semmonen vaihto, että saa nähdä saanko mä apurahojen loppuja, kun ei tuu niin tarpeeksi opintopisteitä, mutta tulee kuitenkin jonkun verran pisteitä. Ja sitten se tärkeä homma siellä Koreassa oli just se, että se Korean kulttuurin tutustuminen, ymmärtäminen vähän siitä, että siellä se asuminen, ruuat ja kaikki, ja sitten oli mahtava olla Pasin kanssa siellä melkein 3 viikkoa näitä luksuskohteessa, että ei muuten elämässä ikinä mahdollisuutta tuommoisissa luksushotelleissa ja majataloissa ja ravintoloissa käydä. Aivan mahtava kokemus. Elinikäiset muistot jää. Ja sitten siinä on helppo tälle Filippiiniltä mennä Koreaan aina, kun ne lennot on toisinaan tosi halpoja. 60 € suuntaan. Toki siinä säätämistä ja matkustamista se 5 tunnin lento siihen. Se Japanikin täältä muuten alle 100 pääsee monesti. Niin. Ja mitäs muutat sä? No se tärkein, että minkä takia se päättyi se Korean vaihto nytten, mä olisin voinut jatkaa sitä jouluun asti, oli se, että meillä lapsi syntyy tässä, se päivämäärä keisarileikkauksella on 12.8. Mutta Aisa voi halutessaan mennä sinne sairaalaan milloin haluaa. Ja sitten se synnytys laukastaa siis, leikataan sitten poika ulos sieltä masuusta, niin viimeistään 12.8. Joka on vähän päälle viikon ennen laskettua aikaa. Mutta täällä ne keisarileikkaukset tehdään vähän ennen laskettua aikaa. Niin mä lopetin ja vaiho sitten yhteen lukukauteen myös sen takia, että pitää perheestä huolta täällä ja sitten olla kuskina ja täällä paikan päällä. Ja sitten kun mä oon valmistumassa, tässä ei mulla ole semmoisia pakollisia kursseja ennen kuin yrittäjyyskurssi jäljellä ja sen voi tehdä myös, niin kuin mä oon tehnyt käytännössä, niin tää vaan tehdään joku kirjallinen esitelmä. Niin. Ja sitten harjoittelu ja harjoittelu jossakin yrityksessä ja 1 kurssi. Ja sitten mitäs siinä oli? Yritysprojekti, joo, se pitää tehdä. Mutta se tulee käytännössä hoidettua, kun mä rakentelen tässä AMKille semmoista automaattista sovellusta, joka yhdistää opiskelijat yrityksiin projekteihin. Se on aika samantyyppinen kuin mun keikkadiilisovellus, että mä vaan tavallaan modifioin sen kouluun ja yritysten väliseksi sen keikkadiili-idean, niin se on käytännössä sama melkein kuin se AMKin automaattinen mätsäystyökalu. Mutta toki aloita se ihan alusta asti. Sen luomisen koulukaveri, kun en ikinä tavannut edes häntä, mutta yhden opiskelijan kanssa, niin pitäisi tehdä 2 asesta. Niin tätä kuuluu opiskelurintamalle ja perherintamalle. Ja sitten mitä muutat sä idea, niin mä jaoin aikoinaan mun community-sivulla, että se on YouTubessa kuvan tämmöisestä ideasta, mikä olisi tämmöinen pohjoismaalainen yhteisö täällä Filippiineillä, niin on se idea edelleen päällä. Ja tietenkin se, että miten se rahoittaa, se on se pääongelma tässä. Mutta kyllä maailmassa rahaa löytyy, jos idea on hyvä. Se on aivan varma. Joten se idea on tällä hetkellä semmonen, että tuonne Darwinin rinteille enintään 20 minuutin ajomatka ylöspäin sitä rinnettä, mielellään 10-15 minuuttia, niin pitää löytää semmonen
5000 neliömetrin maapläntti, joka jotenkin hankitaan sitten meidän omistukseen tai Aisan tai sitten yrityksen omistukseen. Ja sitten tosiaan on ensimmäinen vaihe, että se pitää olla semmoinen luotettava ja yksi niinkö title siinä, että se ei ole mitään säätöä ja siinä on verot maksettu ja kaikki nämä lakisäänteiset hommat hoidettu, että se on niinkö laillinen maa ja kaikin puolin sitten meidän. Tai sitten tämän, jos pitää perustaa yritys sitä varten, niin sitten yrityksen. Se on ensimmäinen vaihe. Ja sitten alkaa katsomaan, että laittaa sinne se ekasen mökin, yhden mökin ja ison pihan. Ja alkaa sitä sitten laajentaa semmoiseksi, että siellä on yhteisötalo ja sitten siellä on niitä bungaloweja 10 kappaletta vaikka. Ne on kaikki erillisiä taloja, myös paloturvallisuuden vuoksi. Sitten siellä on aurinkosähköjärjestelmä ja myös on Norecoon tähän Noreco, mistä se tulee Necros Oriental Electriciin, eli kantaverkko yhdistetty. Ja olisi kiva, jos siellä olisi semmoinen puro siellä tontilla, josta saisi niinku vettä. Siis kyllähän kaivostakin saa vettä, mutta se, että siinä voisi niinku tehdä uima-altaan homma siitä purosta sen veden. Saisi niinku ilmaiseksi siihen. Ja sen tuoreen veden, että se vaihtuisi siinä. Kun siellä on ihan varmaan semmoisia tontteja, kun siinä on niitä kuumia lähteitä, Baslai Hot Springs on siellä. Ja muita tämmöisiä kylmiä, kuumia lähteitä. Niin se olisi siisti, jos siinä tontilla olisi tommonen mahdollisuus. Ajatteleko, olisi niinku sauna siinä ja sitten olisi se kylmä lähde siinä vieressä, niin sehän on se niinku unelmaratkaisu. Toki voidaan letkulla vetää niinku sitten. Että se aloitus on vaan se, että tontti ja sitten pikkutalo sinne. Ja sitten laajentaa sitä pikkuhiljaa sen mukaan, että miten saa rahaa kerättyä ja miten, kun siellä on pikkukahvila sitten ja ehkä delikauppa. Siis silleen, että kun sen lähistöllä ei löydy mitään makkaroita ja tämmöistä, niin sitten siinä itse paikassa on sitten. Ja se tarvitsee käytännössä muutaman jääkaapin ja pakastimen ja sitten siinä on, jos sulla on jo delipiste siinä pystyssä. Eli mitä se lopullisen suunnitelmaan kuuluu, niin on se iso tontti, jossa on yhteisötalo, se julkinen tila kaikille. Ja sitten on nämä yksityiset bungalovit. Sitten on saunarakennus ja siellä plunge pool. Ja sitten olisi kiva semmoinen isompi uima-allas. Ja nämä kaikki silleen rakentaa vaiheittain. Tietenkin muutaman bungalovin pitää laittaa sen ensimmäisen talon yhteyteen. Jossain vaiheessa saa näitä asiakkaita sinne ja vähän tuloja. Ja sitten sitä voi laajentaa silleen, kun se alkaa laajenee, niin kuntosali. No kävelyreitti siihen tontille, että ei tarvitse mennä tuonne julkiselle teille, vaan jos on 5000 neliömetrin tontti, sinne saa kyllä semmoista puoli kilometriäkin pitkän semmoisen kävelyjuoksuradan, joka menee sitten siellä siksakkia ja se voi sitten varjostaa ja laittaa valot sinne. Niin siinä on sitten kiva harjoitella, juosta tai kävellä. Tai vaikka koiran kanssa kävellä. Ja siellä tulisi olemaan 2 vahtikoiraa, luultavasti saksanpaimen koiria perhekoirina. Ja sitten pelokkeena näille varkaille. Ei tässä iso ongelma mikään tämmöinen rikollisuus, varkaushommat on, mutta ollaan edelleen kehitysmaassa, niin täällä toisina saattaa houkutella, siellä alkaa tulemaan arvotavaroita, että saattaako pitkäkyntinen sinne hiipiä. Mutta jos siellä on pari isoa koiraa, niin ei varmaan hiivi niin helposti. Ja siinä idea on, että se olisi enemmän tämmöinen yhteisö kuin resortti. Että asiakkaat valikoidaan sisään ja suomalaiset varsinkin tervetulleita. Mutta ei ihan kaikki tyypit. Että ideana, että sinne ei mistään Booking.comista Akorasta tilata viikoksi, vaan otetaan yhteyttä ja sitten jutellaan ja sitten tulee sinne sillä meiningillä. Ainakin tällä hetkellä se idea.
Että pitkäaikaisen, lyhytaikaisen asumiseen hyville tyypeille. Voiko niin toimia? Joo. Mutta saahan täällä valita asiakkaat. Joo. Semmonen idea. Saattaa olla tänäänkin käymään Aisan kanssa katsomassa siellä Darwinin ylärinteellä niillä teiltä, että onko siellä mitään tontteja suoraan niinkö kaupan. Tai sitten vuokrattavana semmoisen, että maksaa käsirahaa ja sitten maksaa vaikka 5 vuotta sitä niinkö kuukausimaksua. Mutta tämmöisiä ideoita. Nyt lähdetään katselemaan liiketilaa Aisan kanssa. Tultiin tänne Baslaihin, eli se on Darwinin keskustan jälkeen, kun ajaa Dumagelista poispäin, niin ylös rinnettä. Ja tää on semmonen, kun muistaakseni Tomatak, sen nimisen ravintolan. Tuossa oli hienoja taloja tuolla alarinteellä, mutta täällä olisi idea sille tontille. Ja tää sää jo näyttää kivalta, että täällä on tämmönen raikas vuoristosade. Alhaalla rinteellä ei satanut ollenkaan. Joo, Tokamak. Okei, tässä on tuo. SP. Tosi hienoja taloja täällä oli joku rakentanut. Mikä tuossakin joku parkki jollekin. Tokamak, okei. Tää on se Vainati-omistajan tuo Tokamakki, niin sen tämmönen fine dining ravintola täällä ylhäällä rinteellä. Niin mä mietin, että jos hän on valinnut hänen kokemuksillaan tämän paikan omaksi asuintaloksi ja ravintolaksi, niin jos täältä löytäisi joku tontti. Aijellepa nyt vielä vähän matkat sää. On täällä pikkusen viileämpi tuo ilmakin. Jopa 5 astetta viileämpi kuin tuolla alarinteen. Okei. Missäs me nyt ollaan? Me taitaa olla ehkä siinä kahviossa Baslain Cafeessa. Joo, me ollaan siellä Baslain Cafeessa, joo. Täällä on tuo Baslain kahvila, semmonen iso pamputalo. Mutta tää sataa nyt sen verran, että ja mulla tämän Buntist, eli raskaana oleva puolison mukana. Buntis meinaa raskaana, niin käännytäänpä nyt tästä alaspäin. Mä sitten näytän tuolla, jos näkyy niitä hienoja taloja, jos siellä salaa niin hirveästi. You like the place, babe? Yes, it is. I really like Tomatak restaurant. Tää on kyllä hieno, just tämmönen sveitsiläinen, mikä tuo Vainatki oli, niin sama omistaja, siis Markuksen paikka. Mä oon tiennyt tästä vuosia, mutta ekaa kertaa käyn. Sama menu, kun on Vainatissa tuo kansi. Tokamaks. Niin. Täällä näköjään voi olla yötäkin. Honeymoon suite, joo. Alle 200 euroa yö. Ja sitten joku kuuma kylpyhommat saa. Saatana kympiä. I want this. Ah. You found what you like, babe? Yes. Joo. Täällä on tämmösiä niinkö vähän paremman väen ruokia. Ja sitten hinnatkin on silleen. Siis aina suomalaisena kalliita, otetaan 10 nämä. Mutta siis halvimmat on semmoista 5 euroa. Joo. Okei. You choose, babe. You choose, babe. Joo, tässä on kyllä rinnehinnat. On kyllä aika tyylistä pizzaa, tuo 15 euroa per. No näin tyylistä pizzaa nähdään Filippiineillä, mutta Vainatin tuntien niin se on vaan helvetin hyvää ja onhan taas silleen keskellä ei mitään. Tää olisi hieno tää fondue. Kun kerran ollaan sveitsiläisessä ravintolassa, niin eihän tuo paha hintaa silleen 30 tommonen älytön annos, niin varmasti on sen arvosta. Täältä on tosiaan sateinen ilma vähän niin ei näy, mutta Apusaarihan tuolla on. On tosiaan niin viileitä, että tässä ei tarvitse tätä ilmastointiakkaa eikä mitään tuuletin. Tämä on varmaan häili aika suosittu paikka, kun sä tämmöistä rekvisiittaa tässä. Kyllä vain. Omistajan talo on tosiaan tossa, niin se palo. Se on oikein rakentamassa uutta.
Siistiä. Tämmönen kaunis puutarhamainen sveitsiläinen ravintola täällä Douwinen rinteellä. Hain auton tosta. Ja sitten Aisa ei pysty kävelemään tää portaita ei sen näin, niin hain Aisan tosta sitten. On kyllä hieno paikan. Markus rakentaa. Se kävi itse myös morjestamassa. Pääsi sattumaan, se tuli paikalle. Täältä on kanoja. Siinä näin. Kotkotus kuuluu. Onko natiivikanoja? Ne on vähän hoikempia kuin nämä broilerit. On tuo natiivikana jo. Okei. Aisalle soitettiin sen koulukavereet. Meidän tyttären koulukaveritten vanhemmat soitti, että Arjanalla on haavoja, niin se oli kaatunut polville jonnekin, niin sillä on molemmat polvet ruvella nyt. Niin käydään hakemassa se pois sieltä. Silleen mä suuttuin sinne koululle, että mä käyn siellä sisälläkin sanomassa, että mikä helvetti siinä on, että ei löydy edes hoitajaa. Kun niillä on hoitaja siellä kuulunut, mutta eikö ne osaa edes hoitaa yksinkertaisia haavoja siellä, että jos ei osaa, niin täytyy opettaa. Ihme hommas. Yksityiskoulu vielä. Tosiaan alarinteellä ei saada ollenkaan, kuten näette. Aika puolimatkassa alas nyt. Täällä rakennetaan tässä jotakin, mutta toi mikä tuo filpparitalo tuo. Täällä on aika hienoja semmosia luksusvilloja, että se alakerrassa alaosassa. No tästä alkaa tämmösiä vähän paremman näköisiä. Tää on joku resortti. Midway taisi olla joku Midway resortti. Siis kahvila ja Halfway Cafe, joo. Ja sitten näyttäisi olevan tämmösen ulkomaalaisen suosiossa tämä alue silleen, nämä alarinteet. Tässä on jonkinlainen pytinki. No, ne on aika isoja kyllä. Ja kylttejä, että lot for sale ja sitten ihan tämmösiä kaavoitettuja asuinalueita jo. Siinä on kuin bistron näköjään siinä business. Jaha, siellä on pickleball. Se on levinnyt tännekin. Tässä on tämmönen asuinalue. Risa Verde. Ja siinäkin oli kyltti, että on jotakin maata. Mutta tää on tämmönen paremman päin asuinalue. Ilmiselvästi. Mountain Breeze Village. Joo. Kyllä vain. Ihan moderneja taloja. Tuolla näkyy tommonen vähän isompi huvila. Haettiin Arjana koulussa, sillä oli pienet haavat tässä. Ai okei, Joo, sillä tuli vähän se leikkiä se. Kerran. Tultiin Caesars Placeen. Tää on semmonen vakipaikka, semmonen hyvä ja semmonen eduhko myös. Ei tää mikään edullinen, mutta tämmönen hyvä sijainti. Ja ollaan tässä oltu monta yötä. Parikymppiä yötä. Voi myös sukellella täällä, tilaa vaan sukellusohjaaja tuo kamppeet tänne. Tää ei ole itse sukellusresortti, mutta voi sukeltaa siis, kun nämä hoitaa sun puolesta kyllä. Siellä menee tää kuuluisa Outriggeri vene, filippiläinen venemalli. Tuossa on jonkun yksityistalossa rannalla vasemmalla kiinalaisia kylttejä. Siinä kyllä kuuluisa Apusaari siellä. Filippiinien ensimmäinen luonnonsuojelukohde. Siis merenalainen luonnonsuojelukohde. Ja tuolla on jonkun
resortin sukelluspaatti, eli semmonen, missä hypätään vetteen sitten sieltä vedestä. Joo. Tää on kiva tää Darwinin ranta, kun tässä voi kävellä pitkiä matkoja ja sitten resortin perään, niin voi vaikka omassa muutaman kerran täällä vaan tehnyt, mutta siis mä tiedän, että sen voi tehdä, että kahvilla käy tai jollakin millä haluaa, niin tuossa juomassa ja sitten jatkaa seuraavaa resorttia. Ottaa vaikka traiki sitten kotiin. Tosi pitkällä Haetaan Niko koulusta ja lähdetään kämpille. Täällä on paljon ulkomaisia skidejä, että tai yksityinen kristillinen koulu. Suosittu expattien keskuudessa, expattien lasten keskuudessa. Divine Grace on tämän nimi. Eli ylimaallinen armo. Näin, nopea suomennus. Ja sieltä sitä tullaan. Siinä mun perheen 2 poikaa. Toinen on Masuussa vaan tällä hetkellä. Siinä on kyllä rohkea kana. Crispy Kingin heese. Filippiinien yksi kuuluisin friteeratun kanan paikka. Siinä se vaan kuoppii se kana ihan tyytyväisenä. Siellä lajitovereita myydään snäkeiksi koko ajan.